Laattojen saumat kuluvat ajan saatossa, eikä se ole merkki huonosta huollosta, vaan se on ihan normaalia. Vesi, saippuajäämät, mekaaninen kulutus, nämä kaikki kuluttaa niitä saumoja päivittäin. Eli saumojen tehtävä on pitää tarpeeton kosteus ja epäpuhtaus pois rakenteista. Ja silloin kun siellä alkaa ilmentymään tummaa täplää, kulumaa, halkeamia, niin tällöin se sauma ei enää toimi niin kuin sen pitäisi ja silloin alkaa tulla ongelmia. Kulunut sauma ei ole vain esteettinen haitta, vaikka se saakin näyttämään koko kylppärin nuhjuselta. Suurempi ongelma on se, että kulunut sauma alkaa imeä kosteutta ja varastoimaan sitä kosteutta paljon pidempään, jolloin se antaa aivan äärettömän hyvän kasvualustan epäpuhtauksille, esimerkiksi mustahomeelle, ja antaa myös tarpeetonta rasitusta sille vesieristeelle. Pidemmän päälle tämä kosteusrasitus voi heikentää laattojen kiinnityksiä sekä synnyttää mahdollisia kopolaattoja, eli pohjastaan irti olevia laattoja. On hyvä muistaa, että laattasaumien käyttöikä on merkittävästi lyhyempi kuin sen kylpyhuoneen tekninen käyttöikä paperilla. Vesieristeet ja rakenteet kestää vuosikymmeniä, kun taas saumaukset jotakin vuosia. Saumojen säännöllinen huolto on siis edullinen ja tehokas tapa pitää saumat kunnossa ja säästyä isommilta ongelmilta. Laattasauman vaihto on tarkkaa työtä, joka kannattaa tehdä huolella. Ammattitaidolla tehty työ varmistaa, että vedeneriste ja lattialämmitys ei vaurioidu. Saumat tulee kuitenkin poistaa riittävän syvältä, jotta se uusi sauma myös oikeasti siellä kestää, eli mikään ihan pintaraapasu ei siihen sauman purkuun riitä. Usein ne saumat on kuluneet täältä roiskea-alueelta, niin seinistä kuin lattioista. Saumat voidaan vaihtaa vain näiltä alueilta, eikä meidän tarvitse lähteä vaihtaa koko kylpyhuoneen saumauksia. Me pystytään hyvin sävyttämään vanhan ja uuden välinen ero, ja siitä saadaan todella siistin näköinen kokonaisuus. Eli jos saumoissa on kulumaa, tummia täpliä, ne on rikki, silloin on syytä lähteä vaihtamaan niitä saumoja, jotta me vältytään isommilta ongelmilta.